Tässä on sun korvauksen viimeinen osa. Pääset lähteä maasta. Eihän sulle tuu tästä mitään taloudellisia ongelmia. Mulle vai? Älä naurata. Heitä rahasta kiinni. Sä oot mun ystävä. Ja Monika on mun sisko. Mä en kuule keksi mitään parempaa sijoituskohdetta kuin hoidella sen raiskaa ja pois päiviltä. Sä voisit ruveta sijoitusneuvojaksi, niin mullakin voisi olla vähän enemmän töitä. Mitäs tää Pohjanen? Oliko se hankala tapaus? Alapäällä ajattelevat on niitä kaikista helpoimpia. Miten sä teit sen? No, mä ensin hankkiuduin sen viereiseen hotellihuoneeseen. Yksi idiootti huonepalvelusta. Mä oon vähän erilaista huonepalvelusta. Saako tulla sisään? Mä en kyllä muista tilanneeni mitään. Sun ystävä halusi, että mä järjestän sulle tajunnan räjäyttävän illan. Kelpaako? Kukas mulle näin antelias oli? Haluatko nyt jutella? Voi ottaa multa vaatteet pois. Peremmällä. Anteeksi tää sotku. Otatko jotain juotavaa? Mulla oli kyllä ihan muut jutut mielessä. Mä kuulin, että sä oot ollut tuhma poika. Tosi tuhma. Tuu tänne. Sulle sun silmät. Pitääkö sua rankasta? Mies sai, mitä se ansaitsikin. Kuka ei koske mun pikkusiskoa ilman seuraamuksia. Harmeet poliisit pääsi sun jäljille. No, mä olisin muutenkin ollut lähes pois maasta. Se Erikäinen on tarkka tutkija. Toisin kuin nämä muut möhömahaset sovinistikytät. Joo, Linda on kyllä etevä. Mulla on sen kanssa vähän yhteistä historiakin. Niin kuin muuten ilmeisesti sullakin. Hei, sähän olit kirjautunut sen nimellä sinne majataloon. Mitä? Eihän ne voi yhdistää sua nyt mitenkään tähän. Ei. Kato, mä maksoin sille, että se pitää Monikan murhatutkimuksen ulkopuolella. Miksi? No kato, nyt se kuvittelee, että mä oikeasti uskon, että Monika on tehnyt jotain tyhmää. Tällainen näppärä pieni harhautusliike. Sä oot röyhkeä muija. Kiitos. Sitä vaitsi äsin Lindalo muutenkaan mua vastaan mitään todisteita. Varsinkaan nyt, kun mä poistun kuvioista. Tää on niin helppoa, kuten osaa. Mä luulen, että mun on paras nyt lähteä. Toivottavasti se Linda ei oo jo sun jäljellä. Hei, niin hyvää poliisia ei oo, joka mut sais kiinni. No mihin sä aiot? Bahamalle Tahitille. Parempi, et sä et tiedä. Mut kyllä siellä drinkkiä voi siemailla uima-altaalla. Sen sä oot kyllä ansainnut. Vois varmaan kokeilla jotain muutakin ammattia joskus. Ymmärrän. Ei oo välttämättä palkkamurhaajilla hirveen hyvät noi eläke-edut. Meinaat sä kertoa sun siskolle? Mitä se sillä tiedolla tekis? Kyllä mä ainakin haluaisin tietää, jos mulla olisi noin välittävä isosisko, mikä sä oot. Hei, kiitos kaikesta. Ilo oli mun puolella. Ja kaikkien niiden naisten, joihin Pohjanen ei enää pääse käsiksi. Juttelin Kallen kanssa. Mitäs me juhlitaan?
Tarviiko samppanien juomiseen jonkun erityisen syyn? Otetaan vaikka sen kunniaksi, että raiskaajan murha on ratkennut. Niin, tai ainakin melkein. Jokuhan sen Seireenin palkkas Heikin kimppuun. Niin kai ne palkkamurhaajat tavallisesti toimii. Kuka sellaista tekisi? No tässä tapauksessa voisi ajatella vaikka joukkorahoitusta. Olithan säkin sitä mieltä, että sen sietäisi kuolla. Niin olinkin. Oikeastaan mä toivon, että se tappaja ei edes jää kiinni. Ei se jääkään. Se on jo kaukana Suomesta. Mistä sä sen tiedät? Mä palkkasin sen. Mä halusin suojella sua. Luulit sä oikeesti? Tosi huono. Mut tiedäthän sä, että mä pidän susta huolta. Aina. Tiedän. Hyvä.